käyttämällä kondomia voisi olla se lyhyt vastaus. Eli kondomihan on ainoa ehkäisyväline, jolla voidaan suojautua myös seksitaudeilta. Hormonaalinen ehkäisy ehkäisee hyvin raskaudelta, mutta ei suojaa seksitaudeilta. Seksitautitesteissä käyminen on sekin myöskin seksitaudeilta suojautumista. Eli tieto siitä, että kantaako jotain seksitautia, on tosi tärkeää, kun sitten uuden kumppanin kanssa lähdetään seksiä tekemään. Silloin tietää, että ei ainakaan itse tartuta toiselle, ja tietysti olisi suotavaa, että se oma kumppanikin on käynyt testeissä ja tiedetään, mikä se hänen seksitautistatuksensa sillä hetkellä on. Tietysti se kaikkein paras tapa suojautua seksitaudeilta on olla harrastamatta seksiä ollenkaan, mutta sellaista vinkkiä nyt on tietysti vähän turhaa antaa. Eli kondomin käyttö ja seksitautitestit, niillä pystyy hyvin suojautumaan niin itse kuin sitten pitää huolta kumppanista.